Elävän maaseutukulttuurin puolesta toimiva talonpoikaiskulttuurisäätiö viettää tänä vuonna 80-vuotisjuhlavuottaan ja haluaa sen kunniaksi nostaa esille uuden talonpoikaiskulttuurin muotoja. Tämä videosarja on tutkimusretki siihen, mitä kaikkea talonpoikaiskulttuuri voisi nykypäivänä olla. Sarjan kolmannessa osassa matkaamme Etelä-Savoon Punkaharjulle, missä tapaamme kotiseudulleen syvästi juurtuneen kaksikon ja kuulemme heidän mietteitään kotiseudustaan ja sen monista merkityksistä. No, mä oon Leena Paaskoski, kansatieteilijä, Suomen Metsämuseon Luston kokoelmapäällikkö ja asunut täällä Punkaharjulla. Tänä vuonna tulee 25 vuotta. Entinen kaupunkilainen. Mä oon Saimi Hoijer, hotelli Punkaharjun yrittäjä ja puhuja. Ja haluaisin sanoa tähän, että sienestäjä, koska elämässä kaikki paitsi sienestys on turhaa. Mä oon asunut nyt Punkaharjulla 7 vuotta, mutta meillä on ollut mökki Punkaharjulla mun syntymästä asti ja mun isä on kotoisin Kerimäeltä, että olen aina kokenut itseni punkaharjulaiseksi. Mulla ei ole sukujuuria täällä, tosin mun isä oli itäsuomalainen, että mulla on pohjalaisten sukujuurien ohella myös vahvat itäsuomalaiset sukujuuret, mutta niin kauan kuin mä muistan ihan pienestä tytöstä asti, niin mulla on ollut oikeastaan aika valtava tarve kuulua johonkin ja johonkin maahan, maapalaan. Se on ehkä sellainen syy, miksi kaupunkilaistytöstä tuli aikoinaan maalaistyttö. Mutta se, miksi juuri Punkaharju, niin se liittyy taas sitten mun työhön, että mulla on pitkä suhde tuon Luston kanssa, joka on valtakunnallinen metsäkulttuurin erikoismuseo. Ja aikoinaan päädyin jo 90-luvun alussa projektiin, jossa Lustoa suunniteltiin ja ryhdyttiin rakentamaan ja keräämään kokoelmia. Ja Luston mukana muutin Punkaharjulle ja tänne olen juurtunut. Punkaharjun metsät on mulle ja Puruvesi, niin ne on mun se suuri rakkaus. Meillä jokaisella on se oma sydämen paikka ja mulle se on täällä. Tiheä kuusimetsä, vanha kuusimetsä. Ehkä juuri sitä juurtumisen paikkaa, sitä, että tietää, että sinne voi aina palata. Se on sillä tavalla ja monella tavalla niin kuin merkityksellistä paikkaa. Sellaista, missä on hyvä ja turvallinen olla ja mihin on ainakin meillä tuolla Mäntyniemessäkin ystävät aina tervetulleita, että jotenkin on hyvä mieli siitä, että voi tarjota niin kuin sen maalla olemisen elämyksen myös sitten monille muillekin ihmisille. Varmaan sitä kuulumisen tunnetta, johonkin kuulumisen tunnetta. Niin, mä muistan, kun mä olin pieni tyttö ja mä asuin kerrostalossa Helsingin Laajasalossa ja meidän naapurissa asui Kyllikki-täti ja Kyllikki-täti oli maalta. Ja Kyllikki-täti, muistakohan, huusi aina, että mie en kestä asua näissä kennoloissa. Ja näin jälkeenpäin täytyy sanoa, että en minäkään kestä. Ne 10 vuotta ulkomailla, kun mä kiersin paljon ja nukuin paljon hotelleissa, olin niin pitkiä aikoja lentokoneissa, lentokentillä, juurtumatta mihinkään. Mun elämä oli matkalaukussa ja tuntui välillä siltä, että onko mun kotikin siinä matkalaukussa. Kun mä avasin sen, niin se oli se kaikista tutuin asia, kun se matkalaukku oli auki. Että se oli vähän niin kuin se koti ja se mun kotiseutu. Jos mulla oli muutama valokuva Punkaharjusta. Niin sitten kun tänne tuli, niin tajus, että nyt mä oon tullut kotiin. Että täällä on hyvä olla. Kodissa pitää olla hyvä olla. Ja siitä kotiseudusta pitää pystyä olemaan ylpeä. Me ollaan nyt onnekkaita molemmat, että me saadaan asua siellä, missä me halutaan. Kaikilla asia ei ole näin. Mutta sen takia siitä kotiseudusta haluaa puhuakin kauniisti ja jopa ylistää sitä, koska on saanut tämmöisen onnen. Mulla on varmaan semmoinen niin kuin arjen metsäsuhde. Tässä nykyisessä maalaiselämässä niin se on asumista metsässä, talossa, puutalossa, joka lämpiää isoksi osaksi puulla.
Se on metsäantimien käyttämistä, riistaa, marjoja, sieniä. Se on metsissä melkein päivittäistä liikkumista, nykyisin enimmäkseen hevoseni kanssa. Et oikeastaan vasta sitten tuon työn myötä, koska ollaan luustossa paljon metsäsuhdeajattelua mietitty ja rakennettu, niin siinä on ehkä täytynyt sillä tavalla analysoida myös sitä omaa metsäsuhdetta, että mistä se oikeastaan koostuukaan ja miten se onkaan rakentunut. Mutta se on niin luonnollinen osa ehkä jokapäiväistä elämää, kun tällaisessa ympäristössä asuu, että sitä ei tarvitse hirveästi huomioida. Mutta silti huomaa, että sellaisia havaintoja kauniista ympäristöstä tekee ehkä enemmän kuin rumasta. Että olen joskus miettinyt, että mitä epäesteettinen ympäristö tekee niin kuin ihmisen sielulle. Ja sille ehkä sillä tavalla turtuu, että siihen ei sitten enää kiinnitä huomiota. Mutta kun mun työmatka kulkee sitä harjutietä pitkin, niin siihen ei kyllä turru. Että se, että minkä näköinen se on eri vuoden aikoina ja vuorokauden aikoina, niin kyllä niitä huomioita tekee, että onpas tänä aamuna punaiset petäjän kyljet ja kylläpäs vesi kauniisti tuolta kiiltää puitten välistä. Mä voisin vastata tähän, että metsä on mun talo. Että silloin kun me rakennettiin meidän vapaa-ajan asunto, jossa mä nykyisin asun, meidän vanhan pienen mökin vieressä, niin se rakennettiin sillä periaatteella, että siitä tuli aika pieni, mutta siinä on vaan suurelta osin ikkunaseinää. Että se on semmoinen lasikoppi. Ja moni on sanonutkin, että miten Saimi sä pärjäät niin kuin poikien kanssa tuommoisessa kodissa, että kun se on selkeästi mökki eikä asunto. Mutta mulle se onkin se ulkopuolella oleva. Se jatkuu se talo sinne. Mä vietän metsässä paljon aikaa. Mä vietän metsässä enemmän aikaa aina silloin, kun siellä on sieniä. Mulle sienet on erittäin rakas asia. Silloin pienenä niin mun isoäiti keräsi itäsuomalaisittain rouskuja ja sitten vähän kanttarelle. Ja äiti oli sitten vähän villimpi sienestä ja hän keräsi kehnäsieniä ja sitten hän keräsi haperoita, mutta hän ei tuntenut niitä haperolajeja, vaan hän maisteli, mikä onko kirpeä vai ei. Ja silloin mä alkoi kiinnostaa, koska meidän vanhan pikkumökin ympärillä on tosi paljon eri haperolajeja. Se on sellainen niin kuin haperotaivas. Niin sitten mä otin sienikirjan ja aloin tutkia niitä haperoita. Sitten se kaikki lähti ja se ajaa mut kyllä metsään. Ei ainoastaan sen keräämisen takia ja sen etsimisen tai löytämisen takia, vaan myös sen tutkimisen takia ja sen ruokanautinnon, mikä siitä tulee. Ja sitten sen kauneuden takia. Et sienethän on äärettömän kauniita myös. Sellaiset sienet, joita ei edes syödä. Ja sitten mänty on mulle semmoinen voimaa tuottava asia. Mäntymetsä. Kävelyharjulla ja se tuoksu, se männyn tuoksu. Kuumassa auringonpaisteessa. Siitä tulee lapsuus mieleen. No, suomalaisten tai talonpoikien tietysti ennen kaikkea niin kuin suhde metsään on varmasti ollut aina tosi monimuotoinen. Et metsät on ollut tärkeä raaka-aineen lähde monella tavalla, mutta ei koskaan pelkästään raaka-aineen lähde. Että se on ollut turva, se on ollut henkinen koti, mutta myös monella tavalla pelottava elementti. Et ehkä metsät on enemmän liitetty sellaiseen sivistymättömyyteen ja sitten taas peltoviljelys semmoiseen sivistykseen. Ja siitähän käytiin kovaa kädenvääntöä, kun metsätalostot 20-luvun loppupuolella nousi ja mietittiin, että kumpi on Suomen tulevaisuus, pellot vai metsät. Mutta ehkä se keskustelu on monella tavalla siinä yhtymäkohtia tähän tämän päivänkin metsäkeskusteluun, että koskaan se ei ole ollut sellaista yksiarvoista tai yksioikoista se suhde siihen metsään ja luontoon. Haasteita matkailuyrittäjänä täytyy sanoa, niitä on hirmuinen määrä. Mullehan naurettiin silloin, kun me tultiin tänne, sanottiin, että no kohta se tulee takaisin Helsinkiin, että ei se tänne pysty jäämään. Että minkä takia ihminen on noin hullu, että se ryhtyy matkailuyrittäjäksi keskellä ei mitään. Tämä on ihan muuta kuin keskellä ei mitään, mutta en mä ole koskaan halunnut matkailuyrittäjäksi, ravintolayrittäjäksi, hotelliyrittäjäksi. Mulle tämä on ihan toinen projekti.
Tämä on projekti nimeltä Punkaharju. Ja tehtävä tässä on se, että Punkaharju ei enää olisi maailman parhaiten varjeltu salaisuus. Mä vihaan suomalaisia sananlaskuja. Kello onni on se onnen kätkeköön. Ei ihme, ettei tänne aiemmin tullut oikein kukaan kuin silloin hyvinä matkailuvuosina. Mutta nämä pitää näyttää, tämä helmi koko maailmalle ja koko Saimaan alue. Että tässä on paljon isompi missio. Ja sitten tämmöinen rakennus, niin miten sitä voisi edes ajatella, että tämmöisen päästäisiin rapistumaan. Tämä on niin iso pala suomalaista historiaa, tärkeä pala, jonkun tämä oli tehtävä. Haasteitahan täällä on, koska vielä nyt esimerkiksi Helsingin keskustassa asuva ihminen miettii, kun tulee hiihtoloma, että minä voin mennä ainoastaan Lappiin. Mutta kun ei kaikkialla tarvitse olla revontulia, tähtitaivas saattaa riittää. Mä olin vuosikymmenet jo miettinyt sitä, että miten paljon tähän Punkaharuun liittyy kiinnostavia tarinoita, ja ne ei ole oikein missään niin kuin löydettävissä tai saavutettavissa, että miksi kukaan ei niin kuin näe, että mikä sen kauniin maiseman niin kuin semmoinen lisämerkitys on niin kuin sen kulttuurihistorian kautta. Et mä uskon kuitenkin siihen, että se paikan henki on niin merkittävä, ja ilman sitä niiden tarinoiden tuntemusta, niin sitä maisemaa on vaikea katsoa muuta kuin ainoastaan niin kuin esteettisenä elämyksenä. Ja sitten tuli Saimi, ja Saimi näki sen, että näin tämä asia on. Ja sitä asiaa me ollaan viety täällä niin kuin todella paljon nyt eteenpäin. Tämä hotelli on ollut tosi hyvä niin kuin tämmöinen paikka sille Punkaharun kulttuurihistorian välittämiselle. Täällä yritetään kuitenkin sekä Lustolla että hotelli Punkaharjussa tuoda esiin sitä menneisyyttä ja miten menneinä aikoina on asioita tehty. Että mun mielestä myös se, että nykytalonpojilla se unohtuu usein se mennyt ja se on jotenkin, voisi sanoa jopa noloa ja semmoista niin kuin tyhjänpäiväistä. Ja nyt kun on nämä uut keinot hoitaa, niin ei mietitä niitä vanhoja, niin ehkä me ollaan sitten myös niitä vähän höppänöitä, jotka järjestää keruukurssin hotelli Punkaharjussa tai jotain vastaavaa, että ne vanhat taidot myös säilyis. Ja ehkä sitten vielä tässä maalla asumisessa on aivan semmoista omaa elävää perintöään, että sehän vaatii aika paljon meiltä molemmilta kaikenlaisia taitoja, kun asutaan tuolla kilometrien takana metsässä ja milloin on tie tukossa lumen takia ja milloin on puut kaatuneet. Koko ajan saa olla varuillaan ja sitten kun hajoaa pesukone ja vedet jää sisään ja on 7 kilometriä lähimpään naapuriin ja pitäisi lähteä puhujareissulle 3 päiväksi, niin sitten tulee tämä yhteisöllisyys, mikä täällä on ihan mahtavaa. Niin se, että täällä toimii se, että ihmiset auttaa. Tai sitten, että sä oot autolla ojassa ja kylällä, jossa ei siis ole oikeastaan ketään mun ja muutaman muun lisäksi. Niin sitten ihminen tulee kauempaa traktorilla ja tulee nostamaan sieltä ojasta ylös. Mä muistan tästä traktoreista jonkun ihan ensimmäisenä vuosina täällä, niin johonkin tarvittiin traktorin apua. Ja mieheni pohti, että kenelle hän soittaisin, kenellä on traktori ja kuka osaa ajaa. Ja sitten tuli siihen tulokseen, että itse asiassa kaikki muut paitsi hän itse. Ja sitä apua saatiin paljon ja aina tarvittaessa. Ja sitten aina mietittiin, että kukahan meitä täällä tarvitsee, että me osataan lähinnä lukea ja kirjoittaa. Että voidaanko koskaan maksaa sitä velkaa takaisin. Mutta kyllä me ollaan sitten täälläkin saatu auttaa lukemalla ja kirjoittamalla monia tahoja. Niin, se juuri, että on pystynyt sitten muulla tavoin auttamaan, ehkä tuomaan esiin myös tätä kotiseutua, näiden ihmisten kotiseutua, jotka täällä on vuosikaudet asunut, niin pystynyt ehkä parantamaan joitain palveluita ja säilyttämään joitain palveluita tällä kovalla julistamisella. Nykyaikana talonpoikaiskulttuuri mun mielestä on mahdollista myös mun tyyppiselle ihmiselle.
elää täällä ja tehdä se oma rastini täällä. Ja mun mielestä nämä rastit, mitä täällä tekee, on juurikin se, että palautetaan tämmöinen juhlapaikka takaisin ja haetaan tuolta metsästä nuo antimet ja tuetaan niitä talonpoikia, jotka täällä yrittää sillä omalla panoksella ja tuodaan tänne itsemme asukkaita. Koska se päivä, kun nämä autioituu, tämä maaseutu, Suomen maaseutu, niin sinä päivänä ollaan pulassa. Lisää asukkaita on saatava ja mä oon nyt ainakin kantanut oman korteni kekoon. Enkä vaihtaisi mihinkään muuhun. Niin, niitä erilaisia peltoja riittää kynnettäväksi meille kaikille talonpojille täällä. Ehkä edelleenkin niin kun ajattelen, että tässä nykymaailmassa se maahankin juurtuminen ja paikkaan juurtuminen on niin kun uudelleen mahdollista, koska on sit kaikki liikenneyhteydet ja tietoliikenneyhteydet on sellaisia, että se etätyökin on oikeasti ihan mahdollista ja silloin voi olla niin kun enemmän valinnanvapautta siinä, missä ihan fyysisesti on. Varmaan sitä, mutta ehkä semmoista oman paikan arvostusta ja tietysti sen, niin kuin sen luonnon ja vesien ja metsien ja puhtaan ilman arvostusta.